Ei täällä ole networkkiä tommosia ollenkaan tommosia. No sit... Elokuvat ja TV, Grove, Mose. Tää on kyllä niitä täyttä sontaa paskaa. Hae sieltä sun tietokoneelta sit vaan simppelisti semmonen kansi joku Librariessa. Siellä on dokumentit, musiikit, kuvat ja videot. Tää hyvin näkyy villirussista, kun tää pysähtyy ennen kuin laittaa häkki päälle. Joo, niin näkyy. Joo, aseen. Sit se ampuu 3 jätkää putkeen siitä. Ei täällä ole semmoista vitun video-kansio. Eihän helvettiä. Mut sä löysit sen Librariessin. No en löytänyt semmoista. No, mitä ei vittu, kyllä semmonen kone pitäis olla. Ei ole. Tää on niin hieno. On se hieno. Vittuun tää niinku tallentaa. No me katsomaan se vitu loku sieltä GeForce Experience sieltä preferenssikohdasta. Se näkyy siellä Shadowplayssa, mihin se tallentaa ne. GeForce. Niin. Experience. Avaa ohjauspaneelista. Ei kun toi avaa Experience. Kyllä. Nyt siellä on se preferences. Onks Juholi kuulolla? Joo. Ui saatana. Mä pistin sulle kaveripyynnön. Hyväksy. Älä hyväksy. Ei taa. Tee samalla lailla kuin kaikille muillekin ohita. Joo, block. Ja saatana karrotti täällä, pitäisikö vaan tosta ohita? No on niin. Jaha, sulla on peli kiinni, miksi niin? Ei siellä kukaan ollut, teillä on jotain juttutettiin siinä, niin mä tuun se kohta on. Joo, kyllä se kohta on. Protect the objectives. No niin, mihin tää Shadowplay nyt sit tallentaa näitä? Mä yritän vittu avata. Losers. HCXD available. C-käyttäjät. Vittu täällä ees ole. Mulla on tää vitu Windows 10, kun sulla on se saatana 7. Eikö sitä Shadowplaysta voi vaihtaa, että mihin se tallentaa? Pystyy, mut se on vähän myöhässä tässä kohtaa, kun se on vittu nauhoitettu jo se klippi. C-users ja käyttäjät. Siis mitä? Ei tässä mitään vitu videoa. Tässähän näkyy vaan tää mun profiili. Täällä on tää julkinen profiili, default ja... Mitä tuo? Kerpi kesä. No niin, sitten täältä. Mitä sä sanot, että täältä GeForce Experiencestä sitten? Niin se preferences. Siis oletusasetukset teksti. Niin vissiin joo. Sitten valitset sit vasemmalta sen Shadowplay ja rullaat ihan sinne sivu alas, niin siellä on se tallennuspolku. Otti joku saatana pelikaan. Tää... Satana nysmää tämmöstä. Miten tää voi olla näin tukossa? On paha sanoa, kun... Hyvää päivää. Tallenna sijainti. Eihän täällä oo vittu mitään sijaintia. No sit se ei oo välttämättä tallentanut sitä laikaa. Paskaa. Hardcore search and destroy. Hiukan alle. We got the bomb. Eliminate the objective. Joo, mut sen jälkeen se vaihtaa vasta sitten se laittaa siinä sen kusetuksen päälle. Ei tää nyt anna mun vittu laittaa tätä polkua tänne edes.
Ei tää anna tehdä hevon vittua. Tää on hyvä. Saaks sen täältä pelin kautta sit jotenkin niinku määritettyä sen Bomb acquired. tallennus? No saiko se joku muu nauhoitettua? Pistä Hupeelle se, sit Huppe laittaa sen suoraan sinne. Bomb planted. Nice work, Black Ops. Get ready for the next round. Täällähän tää on vittu täällä mun Hardcore search and Clipsessä. destroy. Protect the objective. mistä se löytyy sit niinku Hostiles se jonnekin above. Hostiles have destroyed your HCXD. UAV ready for deployment. In the turn, sensors are capture your objective. Care package on standby. UAV energy levels at 50%. Congrats on the promo. UAV departing AO. täällä optionissa. Kuulostaa toi tosi helpolta. Joo, Joo vai? joo.